rauhaa tälle päivälle. Rauha. Tällä tunnilla ja tänä päivänä pitämillä, mitkä tunnit minä pidän, niin käsittelen sellaista asiaa, joka saattaa olla kaikille monillekin hyvin tuttu. Ja semmoinen, voisiko sanoa näin, että paljon puhuttu asia, mutta katson sen välttämättömäksi myöskin tällaisilla evankelista kursseilla, että siitä asiasta puhutaan. Ja se on asia, joka tulee esille Paavalin ensimmäinen kirje korintolaisille sen 12. luvussa. Siitä käytetään sana armolahja tai henkilahja. Ja nämä asiat ovat sen laatuisia, että niistä ei koskaan tarpeeksi puhuta eikä pidetä esillä. Nyt me luemme tästä 12. luvusta. Sanotaan, luetaan sitä koko luvun alusta tuonne jakeeseen 13, vaikka Harri lukee tämän. Mutta mitä hengellisiin lahjoihin tulee, niin en tahdo, veljet, pitää teitä niistä tietämättöminä. Te tiedätte, että kun olitte pakanoita, teitä vietiin mykkien epäjumalien luo, miten vain tahdottiin. Sen tähden minä teen teille tiettäväksi, ettei kukaan, joka puhuu Jumalan hengessä, sano, Jeesus olkoon kirottu, ja ettei kukaan voi sanoa, Jeesus olkoon Herra, paitsi pyhässä hengessä. Armolahjat ovat moninaiset, mutta henki on sama. Ja seurakuntavirat ovat moninaiset, mutta Herra on sama. Ja voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala, joka kaikki kaikissa vaikuttaa, on sama. Mutta kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Niinpä saa hengen kautta toinen viisauden sanat, toinen tiedon sanat saman hengen vaikutuksesta. Toinen saa uskon samassa hengessä, toinen taas terveeksi tekemisen lahjat siinä yhdessä hengessä. Toinen lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan, toinen lahjan arvostella henkiä, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Mutta kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, jakaen kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Sillä niin kuin ruumis on yksi ja siinä on monta jäsentä, mutta kaikki ruumiin jäsenet, vaikka niitä on monta, ovat yksi ruumis, niin on Kristuskin. Sillä me emme ole kaikki yhdessä hengessä, sillä me olemme kaikki yhdessä hengessä kastetut yhdeksi ruumiiksi, olimmepa juutalaisia tai kreikkalaisia, orjia tai vapaita, ja kaikki olemme saaneet juoda samaa henkeä. Mitä tarkoitetaan sanalla armolahja tai henkilahja? Siihen voisimme vastata tällä tavalla, että se on enempi kuin luonnollinen kyky tai taito tai lahjakkuus. Silloin liikumme semmoisilla alueilla, mihinkä inhimillinen ihminen ei opetuksen tai opiskelun avulla voi päästä. Se on yliluonnollinen lahja, jonka vaikuttajana pitäisi kyllä sanoa näin, että 100-prosenttisena vaikuttajana, mutta sitä emme voi tuota sanoa, koska se ei tule 100-prosenttisen ihmisen kautta, että ihminen olisi täydellinen siinä mielessä, vaan jonka vaikuttajana on pyhä henki. Ja niin kuin tässä lukemassamme sanassa sanottiin, että nämä lahjat ovat moninaiset. Ne vaikuttavat moninaisina eri muotoina ja myöskin eri tavalla. Mutta niissä kaikissa lahjoissa vaikuttaa tämä yksi ja sama henki, pyhä henki. Armolahjoja tai henkilahjoja, miksikä me nyt niitä nimitämme, niin ne eivät ole tarkoitetut ihmiselle yksityiskäyttöön. Ainoastaan yksi lahja on niistä sellainen, joka on tarkoitettu henkilökohtaisesti käytettäväksi omaa elämää vahvistamaan, ja se on kielillä puhuminen. Mutta kaikki toiset lahjat on tarkoitettu palvelustehtävään, palvelua varten.
Ensimmäisen Pietarin kirjeen 4:10 jakeessa sanotaan, palvelkaa toisianne kukin sillä armolahjalla, minkä on saanut Jumalan moninaisen armon hyvinä huoneenhaltijoina. Palvelkaa toisianne. Siis lahja, hengellinen lahja annetaan palvelevalle ihmiselle, palvelukseen tarkoitettu ja palveluskäyttöä varten. Ensimmäisen korinttolaiskirjeen 14:12 jae sanoo myöskin, samoin tekin, koska tavoittelette henkilahjoja, niin pyrkikää seurakunnan rakennukseksi saamaan niitä runsaasti. Armolahjat ovat rakentamassa seurakuntaa, kun ne ovat raittiissa oikeassa käytössä. Mutta jos armolahjat otetaan sellaiseen käyttöön, että määrätty pieni klikki niiden kanssa herkuttelee, niin silloin on jo sairaaloisia ilmiöitä hengen elämässä. Ja jokainen, jolle Jumala on armolahjan antanut, niin hän on tarkoittanut sen seurakuntaan, seurakunnan rakennukseksi ja sitten myöskin armolahjan käyttäjä. Hänet oikein erikoisemmin on tarkoitettu myöskin, että häntä voidaan arvostella. Että ei hän ole semmoinen yli-ihminen, johon ei saa ollenkaan puuttua. Monet, jotka ovat tällä alueella kasvamattomia ja sanaa tuntemattomia, niin heidän asenteensa lahjan käytössä on se, että esimerkiksi jos he välittävät sanoman, niin he pitävät sen niin korkeatasoisena, niin korkealla, että ei siihen saa puuttua. Ne ovat sanatarkasti vain sellaisia, että he hallitsevat tällä tavalla. Ja jotkut yksilöt ovat sitten vinoutuneet siinä mielessä, että he hakeutuvat aina niin kuin STT:n uutisille määrättyjen aikojen ja välijaksojen myötä kuuntelemaan, mitä hän nyt profeetta sanoo. Ja tässä tulee tuollaisia riippuvuussuhteita sitten määrättyihin henkilöihin, joka ei ole Jumalan tarkoitus. On myöskin kyllä asioita, jotka Jumalan sanan mukaan voidaan tällä tavalla Jumalan tahdon etsimisessä tuoda ja kysyä Herralta. Mutta ensi kädessä meidän on kaikki elämä, uskon elämämme perustettava Jumalan sanan ilmoitukseen. Ja se on vain ainoastaan kestävä ja totinen. Nyt näistä henkilahjoista voisin sanoa näin, että ne voitaisiin määritellä tällä tavalla eri ryhmittymiin. Ja nämä ryhmittymät, ne voidaan jakaa kolmeen eri pääryhmään, jotka viisaat ihmiset ovat näin tehneet, ja minäkin haluan nyt tuoda siinä muodossa esille. Ensimmäinen ryhmä voidaan panna nimikkeen alle ymmärryksen lahja. Ymmärryksen lahjat. Ja siihen sisältyvät viisauden sanat, tiedon sanat, lahja arvostella henkiä. Toinen ryhmä on innoituksen lahja. Niihin ryhmiin lukeutuvat eri kielillä puhumisen lahja selittää kieliä ja profetoimisen lahja. Kolmanteen ryhmään kuuluvat voimatekojen lahjat. Ja niihin voimme panna nämä kolme lahjaa, uskonlahja, lahja voimallisiin tekoihin ja terveeksi tekemisen lahja. Ihminen ei itse voi määrätä, minkä lahjan hän haluaa. Siis me emme voi mennä niin kuin valintamyymälään ja hyllyjen väliköistä etsiä, mikä miellyttää. Vaan Raamattu sanoo näin 1 Korinttolaisten 12:11 tällä tavalla. Mutta kaiken tämä vaikuttaa yksi ja sama henki. Jakaen kullekin erikseen, niin kuin tahtoo.
Siis lahjojen jakajana toimii Pyhä Henki. Eikä me itse, eikä edes seurakunta, eikä seurakunnan vanhimmisto tai joku muu instanssi. Vain Pyhä Henki on se, joka antaa sitten sopivan lahjan jokaista ihmistä silmällä pitäen. Eikä lahjoja myöskään voida ostaa. Sitä yritettiin kerran, mutta siinä tapahtui hyvinkin voimakas reaktio. Ja Pietari sanoi sitten ostajalle tällä tavalla, apostolien teot 8:20. Menkööt rahasi sinun kanssasi kadotukseen, koska luulet Jumalan lahjan olevan rahalla saatavissa. Kyllä miljonäärillä olisi paljon henkilahjoja, jos se olisi tällä kohdalla saatavissa. Mutta lahjoja saadaan. Anoa saa, koltuttavalle avataan ja lahjat annetaan armosta meidän tarpeittemme mukaan. Ja jako tapahtuu, niin kuin edellä sanoin, Pyhän Hengen vaikutuksesta. Kun armolahjojen käytöstä on kysymys, niin siihen alueeseen meidän tulisi oikein erikoisesti kiinnittää huomiota. Jos itse omistamme lahjoja, niin että me voisimme käyttää niitä Jumalan sanan opetuksen mukaisesti, eikä tunteiden taikka virtausten mukaisesti. Kun on kysymys lahjojen käytöstä, apostoli Paavali ohjasi Korinton seurakuntaa opetuksellaan 1 Korintolaisten 12.31. Pyrkikää osallisiksi parhaimmista lahjoista, ja vielä minä osoitan teille tien, verrattoman tien. Sitten kun katselemme, mikä on tämä verraton tie. 1 Korintolaiskirjeen 13:1. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin minä vain helisevä vaski ja kilisevä kulkunen. Huomaatte, miten voimallisesti apostoli Paavali painottaa lahjojen käytöstä, kun käytämme lahjoja, mielen, sydämen ja hengellisen elämän tuollaista tervettä yhteyttä Herraan. Että ihminen on parempi, jos hänen asiansa ei ole kunnossa, ettei hän myöskään lahjojaan käytä, jos hänellä niitä on. Sillä silloin, kun tälle tielle lähdetään, se saattaa muodostua monta kertaa kohtalokkaaksi. Ja ei vain itselle, vaan myös niille, joihinka me suuntaamme tämän lahjalla palvelun. Mutta sitten ei ole mitään ongelmaa, jos me olemme terveesti uskossa. Tällä tarkoitan sitä, että meillä on puhdas omatunto, ja me olemme hengessä, Jumalan hengessä, Pyhän Hengen täyttämiä, joka tuo ainoastaan meidän elämään sen rakkauden, joka on oikeaa rakkautta. Ehkä joku kysyy näin, että onko sitten väärää rakkautta. No sitä sitten on tavattoman paljon. Sitä on niin paljon, että niitä kaikkia alueita en voi tässä käsitellä, mikä on väärää rakkautta. Ottaisin vain tuommoisen karrikoidun esimerkin väärästä rakkaudesta. Esimerkiksi äiti, joka ei ole valistunut sanassa ja Pyhässä Hengessä, niin hän saattaa joskus rakastaa lastaa väärällä rakkaudella. Ja se tulee esimerkiksi sellaisessa, semmoisessa tavallisen arkipäivän elämässä esille, että hän saattaa rakastaa lastaa niin, että tekee lapsen puolesta kaikki. Että lapsen ei tarvitse tehdä mitään.
No sitten tämä lapsi kun kasvaa tekemättömänä, mihinkään koskemattomana. Siitä muodostuu sitten, että kun se on kypsässä iässä, esimerkiksi avioelämää, niin se on tumput suorana. Ja ensimmäinen vastuu, kun tulee hänelle, niin se on sormi suussa ja kyyneleet silmissä. Äiti on rakastunut häntä väärin. Sen tähden, että hän ei ole opettanut hänelle elämän kovia lakeja. Meidän täytyy lapsen asettaa pienestä siihen, että hän tietää, mistä elämässä on kysymys. Se on oikea rakkaus. Me asetamme hänelle velvoitteita, vaikka se panee vastaankin, niin kahdella sormella tuu niskavillosta kiinni ja vähän muistaa. Mutta pitää mennä tähän asiaan. Tämä on rakkautta. Se on tämän ajan hemmoitellulle ihmiselle, se on outoa, koska lakikin jo säätää, että ei saa kurittaa. Ja tällä alueella on tehty monia semmoisia vääriä Jumalan sanaa vastaan tehtyjä asetelmia. Raamattu sanoo rakkauden hyvin, sanoisinko selkeästi, Jumalan rakkauden. Kaikkia niitä, joita minä pidän rakkaina, minä nuhtelen ja kuritan. Amen. Rakkaus on osa kuria ja huolenpitoa. Sen tähden tänä päivänä, kun rakkaudesta on kysymys, on kaduillamme onnettomia nuoria, kun heitä ei oikealla tulla rakastaa. Esimerkiksi Kuopion seurakunnassa, kun olin saarnaajana, ja meillä oli siellä nuorisoherätystä, paljon keskustelin nuorten kanssa, niin eräskin nuori, semmoinen 6-17 vuoden ikäinen tyttö itki hillittömästi ja nojasi sinne sokoksen näyteikkunaan ja kyyneleet valoivat kylmänä helmikuisena iltana, kun menin sitten tuonne kokoukseen mukaan. Kun huomasin tuon nuoren neitosen, ei sieltä voita pääse, menevän ja itkevän tuossa näyteikkunan vieressä, minä menin hänen luokseen ja kysyin häneltä, mitä itkit. Niin tämä nuori vastasi minulle, että minua ei rakasteta, eikä minusta kotona mitään välitetä. Isä ja äiti työnsi minulle satasen käteen ja sanoi, me lähdemme ravintolaan viedä iltaa, jos lisään tarvitsee hakemaan rahaa. Ja hän nojaili siinä näyteikkunaa ja kyyneleet valoivat tuon tytön poskipäitä pitkin. Tässä on yksi osoitus väärästä rakkaudesta. Tämä on vain yksi alue, mutta niitä on tavattoman paljon. Tämä nuori olisi ollut paljon onnellisempi, jos hänelle olisi aikanaan annettu vitsaa, isä ja äiti oltu kotona ja hänelle olisi annettu kieltoja. Ja sanottu, että sinne et mene. Hän on huomaan, että jaa, hän onkin rakastettu tässä perheessä, koska isä ja äitikin noin tiukasti pitää minusta kiinni. Ja ovat minusta huolissaan. Kantavat minusta huolta. Ja niin poispäin. Nyt kun rakkaudesta on kysymys, niin me huomaamme, kun Pyhän Hengen vaikutuksesta tuleva rakkaus täyttää meidän sisäisen elämän. Tämä rakkaus on raitista, oikeaa, tervehdyttävää rakkautta. Ja nyt Raamattu puhuu esimerkiksi juuri tästä rakkaudesta, jonka pitää sävyttää lahjojen käyttöä. Niin Raamattu sanoo, että ettei meidän toiminta olisi vain tuollaista helisevän vasken ja kilisevän kulkusen toimintaa. Näitä helistimiä on tänä päivänä aivan tarpeeksi, joissa ei rakkautta ole, jossa ei tunneta tätä jumalallista pyhyyttä. Kun ajattelemme tätä arvolahjojen käyttöä, niin siinä annetaan eri kehoituksia, että tämä lahja pysyisi terveenä ja oikeassa mielessä käyttökelpoisena.
Kun katselemme esimerkiksi toisen Timoteuskirjeen 1:6, kun Paavali antaa siinä Timoteukselle kehoituksen. Siinä sanotaan, siitä syystä minä sinua muistutan virittämään palavaksi Jumalan armolahja, joka sinussa on. Virittämään se palavaksi. Palava ei voi olla muuten kuin tämä pitää olla täynnä pyhää henkeä ja täynnä hengen uudistusta ja voimaa. Sama asia tulee esille ensimmäisen Timoteuskirjeen 4:14, jossa myöskin kehoitetaan, että tätä lahjaa ei saa pitää hyllytavarana. Älä laiminlyö armolahjaa, joka sinussa on, joka sinulle annettiin profetian kautta vanhinten pannessa käteensä sinun päällesi. Älä laiminlyö sitä, vaan ota se käyttöön. Ole herkkä hengen vaikutukselle. Ja herkkänä ei voi olla, jollei meidän sisäinen maailma ole aidosti Jumalan yhteydessä ja hengen kosketeltavina. Ei se merkitse sitä, että jos sanotaan, minä olen 20 vuotta sitten täyttynyt pyhällä hengellä ja saan profetoimisen lahjan, kielenpuhumisen lahjan ja niin poispäin. Ja sen jälkeen minussa ei ole tapahtunut mitään muuta, kun minä olen vain aina silloin tällöin sopivassa tilaisuudessa käyttänyt lahjaa. Joskus väärin ja joskus oikein. Silloin se on vinoutunut se asia. Mutta uudistua hengeltä ja mieleltä, silloin tuo lahja saa oikean käytön ja sillä Jumalan edessä on myöskin oikea teho, niin kuin Raamattu sen tahtoo esille tuoda. Nyt otetaan semmoinen asia näistä lahjoista ensimmäisenä esille, ja se lahja on viisauden sanat. Meidän pitäisi kyllä puhua siitäkin asiasta ennen tätä viisauden sanojen ajatusta. Monta kertaa on myöskin semmoinen ajatus, että pyhän hengen täyteyden ainoana merkkinä on kielillä puhumisen lahja. Se on vallankin helluntalaisten opetuksessa hyvin keskeinen, jossa esimerkiksi kun on kysymys hengellä täyttymisestä ja sitä kun rukoillaan ja pyydetään, monet saarnamiehet, en minä usko, että 100% kaikki voisi olla niin, mutta monet saarnamiehet ja seurakuntalaiset pitävät sitä, että ennen ei ole täyttynyt pyhällä hengellä, ellei puhu kielillä. Ja vielä käytetään semmoisia merkittäviä ilmaisujakin siinä asiassa ja sanotaan, kun yritetään jopa ihmisvoiminkin niitä asioita hoitaa, niin sanotaan, että no ei mennyt läpi vielä. Ja toiset sanoo, että kielet oli ihan kurkun päässä. Jotkut ovat ottaneet sen menetelmän, että ne hieroo sitten kurkkuja, että se tuli sitten kielet pois siellä. No niin, nämä on sellaisia karikoituja kuvia, mutta tällaisia ikävä kyllä täytyy sanoa, että niitä on ollut olemassa. Ja taitaa olla vieläkin käytössä, en ole ollut helluntalaisten kanssa pitkään aikaan tekemisissä, mutta nuorena saarnamiehenä niin minulla oli heidän kanssaan paljon yhteisiä tilaisuuksia ja niissä sitten tuli tällaisia ilmiöitä esille. Raamattu kuitenkin sanoo tässäkin asiassa, että nämä merkit, niin ne ovat erilaisia. Hengen merkit. Se saattaa olla joku muukin lahja kuin kielellä puhumisella. Ei siellä sanota, että jotka ovat pyhällä hengellä täyttyneitä, niin merkiksi tulee kielellä puhuminen. Vaan hengen merkeistä puhutaan, ja hengen merkkinä saattaa olla sitten myöskin profetoiminen, viisauden tiedonsana, ja nämä muut lahjat, kun ne tulevat merkkinä esille, joskus on niin, että esimerkiksi nuori uskovainen ei tiedä, mikä tämä on. Niin kuin esimerkiksi Kuopiossa, kun meillä oli myöskin hengenvuodatusta siihen aikaan, kun siellä oli, niin eräs sisar, joka täytyy pyhällä hengellä, ja hän sai profetoimisen ja ilmestyksen lahjan. Ja kun tämä lahja sitten
toimi tuossa ensirakkauden palavuudessa oikein raittiisti, ja hän ei oikein ymmärtänyt sitä, mistä se oli. Hän soitti aina puhelimella minulle ja sanoi, että kuule, mikä tämä on? Kun minä näin sellaisen, ja sanoi, että se käyttäytyi niin ja niin. Ja sitten hän puhui, että minusta tuntuu siltä, että minun pitää sanoa sinulle tällaisia asioita. No, minä yritin hyvin hienovaraisesti häntä viedä siihen, että hän omistaa lahjan. Mutta joskus on niin, että ei uskalla suoraan sitä sanoa, ettei vain vaihtuisi. Että hän tulisi tiedostamaan sitten, jaha, minulla on. Ja tämmöisen nuoren uskovaisen kohdalla niin sanoa, että ei se väärää ole, että saa olla varma ja sano vain mitä Jumala sille puhuu ja miten se lahja sinussa vaikuttaa, jonka Jumala on sinulle antanut ja niin poispäin. Siis meidän on tiedostettava tämä tosiasia, että kun me täytymme pyhällä hengellä, se on tiedostettava kokemus, jota ei tarvitse toiselta kysyä. Eikä tehdä niin kuin luterilaiset tekee, että menevät ja kysyvät, että niin, onko minä Jumalan lapsi, että näyttäkää kastetodistus. Tätä ei tarvitse tehdä. Me itse koemme, tiedämme, Jumalan henki vakuuttaa tämän asian. Amen. Ja se on samatin uudesti syntyminenkin, on tämän hengellä täyttymisen siunaus. No niin, sitten menemme tuohon viisauden sanaan. Jaakob sanoo tästä Jumalan viisaudesta tällä tavalla Jaakobin kirjeen 3:17 jae. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on ensiksikin. Se on puhdas. Sitten se on rauhaisa, lempeä, taipuisa. Viisauden hyveisiin kuuluu taipuisa. No nyt joku voi ajatella, että se on turkin hiat, josta saa vääntää mille päin tahansa. Ei ole kysymys tästä taipuisuudesta, vaan ylhäältä tuleva viisaus on taipuisa Jumalan sanan edessä. Amen. Tämä viisaus, joka Jumalasta tulee, se taipuu Jumalan sanan edessä. Olkoon kysymys minkälainen tahansa. Sitten se on täynnä laupeutta, hyviä hedelmiä, se ei epäile eikä teeskentä. Tämä kaikki kuuluu tähän ylhäältä tulevaan viisauteen. Nyt kun katselemme esimerkiksi sitä asiaa, että nämä lahjat suurimmalta osalta, yksi poikkeus on, ovat jo esiintyneet vanhan testamentin aikana eri yksilöiden elämässä. Siellä on ollut viisauden sanaa, tiedon sanaa, profetoimista, voimatekojen lahja. Mutta armotalouskauden, sanoisinko, morsiusseurakunnalle, morsiuslahja, se on kielillä puhumisen lahja. Sitä ei ollut vanhassa testamentissa, eikä vanhan testamentin pyhissä. Ja nyt katselemme esimerkiksi viisauden sanaa. Vanhan testamentin puolella, kun se tulee esille, millä tavalla se toimii. Oli tapahtuma, kaksi naista, kummallakin oli pieni vauva. Ja he nukkuivat vuoteillaan, ja toinen näistä vaimoista nukkui lapsensa kuoliaaksi. Aamupuoleen yötä hän sitten heräsi ja havaitsi, että hän on maannut lapsensa. Ja lapsi on kuollut. Niin hän otti sitten tältä raskaammin nukkuvalta naiselta tämän terveen lapsen vierelleen ja pani vaikka tämän kuolleen lapsen sitten hänelle. Tästähän syntyi pieni ongelma. Nyt tähän haettiin sitten ratkaisua, mitenkä tämä voidaan oikealla tavalla ratkaista. Ja kun oli näin hämärä kysymys edessä, eikä ollut päteviä todistajia, niin sitä oli vaikea ratkaista. Mutta Jumalalle tämä ei ollut vaikea. Ja kun Jumala antoi Salomolle viisauden sanat, niin me luemme ne täältä ensimmäisen kuningasten kirjan 3:25 jae siitä eteenpäin. Ja kuningas sanoi,
viitäkää elossa oleva lapsi kahtia. Ja antakaa toinen puoli toiselle ja toinen puoli toiselle. Mutta silloin sanoi kuninkaalle, se nainen, jonka oma elossa oleva poika oli, sillä hänen sydämensä tuli liikutetuksi, hänen poikansa nähden, hän sanoi, oi herrani, antakaa tuolle elossa oleva lapsi, älkää surmatko sitä. Mutta toinen sanoi, ei minulle eikä sinulle, viiltäkää vain lapsi. Kyllä siinä sitten jo heti tyhmemminkin huomasi, että mistä kysymys oli. Se äiti, jonka lapsi se ei ollut, niin se suhtautui hyvin välinpitämättömästi. Näin on myöskin, kun on Raamatun totuuksista kysymys. Jos totuuksiin sisälle meneminen ei maksa meille mitään, niin siitä on helppo luopua. Esimerkiksi jos uskon asia on meille sellainen, että se on vaan niin kuin eräs julkis todisti kerran, oliko nyt radiossa vai missä se oli, josta mä sen kuulin, niin hän tuli ja oli hyvin rehokkaan. Minä uskon, ja minun ei tarvinnut luopua mistään, ei mistään. Tällainen usko myöskään ei kestänyt, koska ei mistään tarvinnut luopua. Se ei maksanut tälle julkiselle mitään. Ja ei tullutkaan mitään aikaa, niin tämä, joka ei mitään maksanut, niin ei maksa vieläkään mitään. Hän on entisessä, niin kuin pesty sika on palannut rapakkoon ja koira oksennukselle. Tällä tavalla käy, kun asiat ei maksa mitään. Paavalille maksoi usko. Hän sanoi, että minä olen menettänyt kaikki. Ja sitten kun hän pani ne arvoasten vaakaan, niin no, vähän aikaa katsoin, no, minä pidän sen roskana. Roskat kelpaa tuntijalle tämän Kristuksen tuntemisen rinnalla. Jos meille ei maksa totuus mitään, niin me emme myöskään rakasta totuutta. Amen. Emmekä pysy totuudessa. Ja jos totuus maksaa meille jotakin, niin se on niin kallis arvon, että siitä ei luo. Amen. Kun lapsi, oman äidin lapsi, niin se maksoi niin paljon, että äidin sydän liikuttui, kun kuningas sanoi, että pannaan poikalapsi kahtia veiselle. Ei hyvänä aina. Vaikka tule toiselle, niin minä en pysty sitä katselemaan, että se on minun kohtoni hedelmä ja niin poispäin. Viisauden sanat avasivat selkeän totuuden. Ja tänä päivänä erikoisesti tarvitseisimme seurakuntaelämässä viisauden sanoja. Sillä tämän kieroutuneen ihmisen, lopun ajan ihmisen keskellä, kun oikeutta ja totuutta pyrimme pitämään esillä, tarvitaan ylimaallista. Ei tähän meidän älynystyrät ylöt. Ei ne yllä siihen. Me tarvitsemme ylimaallisen tähän asiaan. Kun katselemme myöskin Uuden liiton puolella, niin siellä me löydämme oikein erikoisesti esille tulevan tapahtuman apostolien teot 6. jakeista 9 ja 10. No niin, nousi muutamia niin kutsutusta libertiinien, siis sotavankeudesta vapautettuja, kyreneläisiä, aleksanterilaisten synagogasta sekä niiden joukosta, jotka olivat Kilikiasta, Aasiasta väittelemään Stefanuksen kanssa. Mutta he eivät kyenneet pitämään puoliaan sitä viisautta ja henkeä vastaan, jolla hän puhui. Stefanus ei ollut tohtori eikä tehnyt väitöskirjaa, vaan hänellä oli ylimaallinen viisaus hengen vaikutuksen myötä, koska hänellä oli tämä viisauden sana hallussaan. Ja sen tähden Raamattu lohduttaakin oppimattomia ja oppineita, koulunkäymättömiä ja koulunkäymättömiä, sanomalla näin, älkää huolehtiko siitä, mitä puhuisitte, sillä pyhä henki antaa silloin tarpeellisen määrän
viisautta ja sanoja, kun teitä kuulustellaan. Sitten menemme toiseen lahjaan. Otamme tiedon sanat. Tiedon sana ja viisauden sana. Ne ovat hyvin lähellä toisiaan. Mutta niillä on semmoinen hivenen eroavaisuutta, joka tulee esille tiedon sanassa ja taas viisauden sanaa, kun katselemme. Apostoli Pietari, hänellä oli tämä tiedon sana hallussaan. Kun katselemme sen käyttöä seurakuntaelämässä Pietarin kohdalla, otamme ensiksi apostolien teot 8:23. Siinä tulee tiedon sana hyvin selkeästi esille. Pietari sanoo noita Simonille näin. Sillä minä näen sinun olevan täynnä katkeruuden sappeja ja kiinni vääryyden siteessä. Se oli arvovalta, joka ei ollut tullut inhimillisen kyyn eikä opiskelun myötä, vaan hengen vaikutuksessa. Hän sanoi, minä tiedän sinun olevan. Minulla on tieto tästä asiasta. Kyllähän me ottaisimme tämän lahjan määrätyssä tilanteessa käyttöön, mutta se täytyisi olla myöskin käytössä silloin, kun se on meille henkilökohtaisesti sitä vaikea käyttää. Ja kun näemme, että apostoli Pietari oli saanut tämän lahjan, hän ei pitänyt sitä hyllyllä, vaan tervehdyttääkseen seurakuntaelämää, esimerkiksi Samarian herätyksen yhteydessä, hän käytti tätä lahjaa, että kastettu noita ei pääsisi seurakunnan vanhemmistoon lompakon perusteella. Tässä pitäisi olla myöskin meillä niin paljon näitä lahjojen omistajia, että olisi tieto, minkälainen tuo ihminen on. Voidaan sitä hyväksyä. Tästä noidassa sanotaan, että se herätyksen aikana seurasi Vilippusta, mutta ei Jeesusta. Tänäkin päivänä saattaa, jos on mielekäs puhuja, voi puhujaa seurata, mutta ei Jeesusta. Ja siinä on kaksi eri asiaa. Ja Filippus kun näki, että noita, joka oli oikein erikoisesti siellä huomiota herättänyt Samariassa noituksilla ja näillä muilla tempuilla, niin Filippus hykerteli käsiä, tulipa iso kala rysää. Nyt täytyy kerta kaikki oikein riemuna kuin tommonen vonkale. Ja vei sitten Simonin kasteellekin ja kastoi noita. Tässä huomaamme, miten tärkeää on omistaa lahjoja. Joku on kyllä niinkin suuresti kehittynyt tällä alueella, että hän on opettanut seurakuntaansa, että kun seurakunta oli alkuvaiheessa lapsen kengissä, silloin sillä piti olla näitä leluja, lahjoja. Tuon seurakunta oli kasvanut miehuusikään. Lelut heitetään syrjään ja sitten vain sanaa. Mutta kyllä sille tuli lähtö, kun se näin paljon poikkeasi asioista. No niin, kun katselemme myöskin esimerkiksi vanhan testamentin puolella, tämän tiedon sanan toimista. Sieltä voimme ottaa toisen Samuelin kirjan 12:7. Profeetta Naatan sanoi näin. Sinä olet se mies, David. Se oli tiedon sana. Ei Naatanilla itsellään ollut tietoa, mutta henki, joka hänessä vaikutti, se toi tämän esiin. Ja Ananiaksen ja Safiran kohdalla oli myöskin tämä tiedon sana, joka sitten, jonka käyttäjänä oli Pietari, apostolien teot 5:3. Mutta Pietari sanoi, Ananias, miksi saatana on täyttänyt sinun sydämesi?
niin että koitit pettää pyhää henkeä ja kätkit osan maatilakin. Huomaatteko, miten selvää, miten yksinkertaista. Aina paljastu. Käärmeet tulivat esille. Se on tämä hengen alue. Se on sellainen alue, että tätä ei opiskella. Amen. Mutta tähän pitää päästä sisälle. Armosta. Amen. Ja sen takia monta kertaa monet ihmiset yrittävät opiskelullaan saada sellaiset eväät matkaa, että pystyy palvelemaan seurannan keskellä. Ja me tiedämme, näytöt ovat sen mukaiset. Tarvitsemme ylimaallisia lahjoja, joiden myötä on kyky luodata seurakunnan salaisuuksiin. Syvimpään salaisuuksiin asti. Ja vain näiden lahjojen myötä. Minä tässä vielä kerron teille erään tapahtuman. Erään veljen kanssa, siitä on parikymmentä vuotta aikaa, olin Lappeenrannassa kokoussarjaa pitämässä. Tämä minun työtoverini, hänellä oli joitakin, en nyt tiedä mitkä ne oli, mutta joitakin taloudellisia vaikeuksia, ja hän rukoili Jumalalta niihin apua. No niin, sitten tulimme erään kerran telttakokouksesta sinne kokoushuoneelle, ja eräs sairaanhoitaja hyvin hätääntyneenä tuli sitten meidän perässä sille, ja tuli tämä veljen luokse ja sanoi, että herra käski antaa sinulle tämän rahan. Ja tämä veli katsoi ja sanoi, ja puolet piitit tästä rahasta. Silloin tämä sairaanhoitaja puskahti itkemään, kun niin tein, niin se jäi lipaston päälle asuttua. Tätä tarvitaan. Tällaista tiedon sanaa, tätä tarvitaan. Silloin tämä sisar sitten seuraavassa tilaisuudessa niin toi kaksinkertaisesti tämän summan rankaisin itseään. Kun me olemme Jumalan valtakunnan työssä, rakkaat kurssilaiset, minä sanon teille, muutamista asioista kokeneena, me tarvitsemme vakavan riippuvuussuhteen Herraan. Tiedoilla ei pärjätä. Tiedolla ei pärjätä. Me tarvitsemme Herraa. Ja siksi on niin tärkeää täyttyä pyhällä hengellä ja omistaa lahjoja. No niin, jos tehtäisiin niin, että jos se Harrille sopii, niin minä pidän sen seuraavan nyt vielä. Että sitten sopii sulle se, mikä sinun aiheessa on. Esille sen takia, kun Harri käsittelee täällä niihin alueisiin kuuluvia asioita. Vaan menemme sitten seuraavaan, tänne kolmanteen lahjaryhmään, jossa käsitellään näitä voimatekojen lahjoja. Ja ensimmäiseksi otamme tämän uskon lahjan. Jeesus sanoi Martalle ja Marjalle tästä uskosta hyvin merkittävällä tavalla. Se on kirjoitettu Johannes 11 ja 40. Siinä sanotaan, että enkö minä sanonut sinulle, että jos uskoisit, niin sinä näkisit Jumalan kirkkoa. Tässä nyt ei tarkoiteta tätä pelastavaa uskoa, joka tulee sinä hetkenä, kun me
olemme luovuttaneet elämämme Kristukselle ja joka tuo mukanaan myöskin pelastusvarmuuden ja elämän, uuden elämän. Tämä usko, tästä uskosta ei ole kysymys. Mutta jos ei ole tätä uskoa, niin ei ole myöskään tätä lahjauskoa. Ja nyt on kysymys tästä uskosta, jolla tehdään voimallisia tekoja. Esimerkiksi vanhan testamentin aikana usko Jumalan sanaan avasi perustavaa laatua olevia väyliä Israelin kansan elämään sekä yksilöiden elämään. Ja tämä uskon lahja toimi hyvin voimakkaasti. Esimerkiksi hebrealaiskirjeen 11.33, siitä tehdään tämmöinen pieni läpileikkaus uskon lahjan toimivuudesta. Sanotaan, uskon kautta kukistivat valtakuntia, pitivät vanhurskautta voimassa, saivat kokea lupauksien toteutumista, tukkivat jalopeurain kidat. Nämä on uskon alueilla olevia ilmiöitä, jotka voimakkaasti tämän lahjan kautta tulivat kansan, yhteisön, yksilön elämässä väkevästi esille. Ja esimerkiksi Saarasta sanotaan näin, hebrealaiskirje 11:11, Saara sai voimaa suvun perustamiseen uskon kautta. Siis kaikki inhimilliset mahdollisuudet Saaran elämässä suvun jatkumiseen olivat täysin mahdottomat. Ja nyt tämä uskon lahja, joka annettiin, toi esille sen mahdollisuuden, että Saarasta tuli lupauksen lapsen synnyttäjä. Kun katselemme edelleen uskon tekoja, jossa tämä uskon lahja toimi vanhan testamentin puolella, hebrealaiskirje 1.30. Siinä sanotaan, että uskon kautta kaatui Jerikon muuri. Jälleen ei ollut siis mistään inhimillisistä tekijöistä kysymys, vaan kuuliaisuus Jumalan sanaan ja sen toteuttaminen. Niin yksinkertainen se asia on. Kuultun toteuttaminen pyhällä pelolla ja arkuudella Jumalan sanan edessä. Kun joku on sanonut kerran opetuksessaan niin, että on olemassa joku ihminen, esimerkiksi Paavali ja tämä henkilö sanoi, että hän omisti kaikki armolahjat. Silloin minä tein voimakkaan protestin ja sanoin, että kyllä sinä nyt puhut pöpöjä. Ei ole yhtäkään persoonaa ollut tämän maan kamaralla muuta kuin Kristus, joka olisi tällä alueella ollut täydellinen. Ja esimerkiksi Paavalilla ei ollut profetoimisen lahjaa. Hän ei koskaan profetoinut. Monia muita lahjoja hänen toiminnassaan esiintyi. Ja taas muita asioita tuli esille taas toisten apostolien elämässä. Pietari, hän oli saanut myöskin tämän uskon lahjan. Ja tuo uskon lahja, se toimi väkevästi, kun luemme apostolien teot 3:6. Pietari sanoi, hopeaa ja kultaa minulla ei ole, mutta mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Jeesuksen, Kristuksen, nasaretilaisen nimessä nouse ja käy. Ja nyt siis uskossa toiminta. Katsokaapas tätä jaetta 7. Uskon lahjalla oli väkevä ote. Hän tarttui hänen oikeaan käteensä ja nosti hänet ylös.
Siinä oli uskoa. Hän ei kaatanut, vaan nosti. Kyllähän kumo on piansa, jos vähän väkeväkin on. Ja kampilla. Se ei ole mikään tuota niin temppu saada nurin toinen kampatuksi. Mutta kaadetun ylösnostaminen, siinä tarvitaan ylimaallista. Ja sen takia minä olen sanonut, ei mitenkään letkautuksen eikä tuommoisen ylimielisyyden puitteissa. Minä olen sanonut ja alleviivan tänäkin päivänä, älkää pyrkikö toisia kaatamaan, vaan kaadettuja nostamaan. Se on terveempää Jumalan sanan mukaista. Saada sellainen, joka ei pääse ylös, niin hänet nostaa. Ja Pietarista sanottiin tässä, hänellä kun oli tuo uskon lahja. Siinä kauniin portin mieleen, se oli oikein vakio. Niin kuin tämän päivän joidenkin kirkkojen ovipielessä on vaivaspoika. Kädi ojossa. Se oli siinä kauniin portin pielessä aina. Se oli vakio. Hänet tuotiin siihen aina määrättyä tarkoitusta varten. Mutta nyt kun veljillä oli uskoa, uskon lahja, niin Pietari tarttui käteen kiinni. Minä olen monta kertaa noin ajatuksissani eläytynyt siihen tilaisuuteen. Veljet menee rukouskokoukseen ja kansaa menee rukoukseen sinne temppeliin. Ja kaikki on sujunut niin tavanomaisesti. Kaikki on mennyt juuri aina samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Mutta nyt tulee poikkeus. Johannes ja Pietari tulee rukouskokoukseen mukaan. Ja ennen rukouskokoustakin jo oli voimaa. Sanovat tuo uskon sana. Uskossa nostaminen. Ja me huomaamme, että tämä lahja on tänä päivänä, se olisi kysytty, mutta tavattoman vähän toimii. Tavattoman vähän, ikävän vähän toimii. Minä olen monta kertaa ajatellut mielessäni sitä, että mikä on siis se perussyy, miksi tänä päivänä tämän alueen ihmeitä ja lahjan toimivuutta niin vähän näkyy seurakunnan keskellä. Ja minun täytyy sanoa niin, että minä olen uudestaan ja uudestaan tullut siihen johtopäätökseen, että nämä ovat sidonnaisesti toisistaan riippuvaisia, kärsimys ja voima. Apostolit joutuivat aina, kun suuria Jumalan voiman ilmenemisiä tapahtui, joutuvat suuriin kärsimyksiin. Ja he kärsivät ne ilolla. Kun tämäkin ihme tapahtui, niin pojat vietiin heti tutkimuksiin. Mitenkäs nyt tämmöinen, kenen nimeen te tällaisia teette? Se olisi ollut niin kuin kuvioon sopivampaa kauniin portin pielessä rammanistuminen. Kuin se, että hänet tulee liikuntakykyinen ja terve yksilö. Kenen nimiin te tämän teette? Ja siinä sitten toimenpiteitä oli ja siis pantiin balanssiin veljien hengellinen elämä. Ja se ei tule balanssiin tasapainoon muuta kuin raippojen avulla. Ja kun esimerkiksi Herran tiellä monet, niin minä kuin muutkin, olemme mielistyneet tähän ihannoituneeseen mukavaan siunaukseen. Niin sen tähden ei ole niin paljon näkyvissä tämän ryhmän voimallisia tekoja, koska siihen tarvitaan tämä tasapainoitus, kärsimyksen tasapaino, joka sitten tulee varmasti niinä aikoina, kun joudumme uskostamme enempi maksamaan, mitä tänä päivänä. Ja uskoisin näin, että olemme menossa siihen ajanjaksoon, jolloinka morsiusseurakunta puhdistetaan.
kaikista näistä turhista hepenistä. Ja lähdetään sitten tälle tielle, että seurakunnasta tulee niin kuin se oli syntyvaiheissaan, lainsuojaton. Ja siinä tilanteessa näitä tapahtumia, uskon lahjan toimimisia, voidaan enempi sitten nähdä ja kokea. Ja jälleen sanon niin, että tämänlaatuinen usko ja uskon lahjan toimiminen, se maksaa jotakin. Minä olen sanonut hyvin karrikoidusti ja voisin sanoa vieläkin, että tämän päivän seurakunnissa, minä tarkoitan tällä juuri sellaisia seurakuntia, jotka nyt pitäisi olla pyhien yhteys, eikä tuollaisia, joita kivipyykillä ja nimilaatoilla tuolla maantien varressa rajoitetaan. Tällaisiin seurakuntiin, niin minä olen sanomassa näin, ja olen sanonut sen näin, että hengellisyys on valahtanut sellaiseen muotoon, että ne on niin kuin puttepossun nimipäivillä, että meillä kaikilla oli niin mukava. Ja kun tämän tyylistä hengellistä elämää on, niin sitten meitä ei myöskään sävytä nämä uskonlahjojen voimalliset näytöt. Ani harvoin. Jossakin lähetysmailla jotkut armoitetut ovat kuulemma saaneet nähdä tämänlaatuisia ilmiöitä, ja me kiitämme niistä Jumalaa. Ja toivomme myöskin, että näiltä kursseilta Jumala saa kutsua tällaisia, jotka jotakin maksavat uskon elämästään, joidenka elämää sitten sävyttää tällaiset uskon lahjan ihmeelliset teot. No niin, siinä muutamia näkymiä tämän lahjan toiminnasta. Sitten menemme seuraavaan. Terveeksi tekemisen lahjat. Nyt käytetään monikkosanaa näistä lahjoista. Ja tämä terveeksi tekemisen lahjat esiintyvätkin hyvin monella tavalla. Ja tässäkin valtuutus tulee vain Jumalalta, Herralta Jeesukselta. Matteus 10 ja ensimmäinen jae, siinä sanotaan, hän kutsui tykönsä ne 12 opetuslastaa ja antoi heille vallan. Me annamme valtakirjoja ja jopa suosituskirjoja ja niin poispäin. Ne on kyllä hyviä olemassa ja niillä on oma määrätty tehtävänsä. Mutta jotkut ovat korottaneet nämä valtakirjat sellaiseen asemaan, ettei sitten voi tehdä mitään, jos tämä otetaan pois. Mutta Jumalan sana tuo esille, että valtuudet tulee olla Jumalalta. Ensi kädessä Jumalalta. Ja Jeesus kutsui opetuslapsena, siellä ei ollut virallista tuomiokapitulia, eikä hallitusta, eikä mitään siihen viittaavaa. Vaan Jeesus otti nämä miehet, kalastajat, joita hän koulutti mukanaan käytännöllisessä opetuksessa. Siellä ei pidetty niin paljon teoriatunteja, ne oli enempi käytännön opetusta. Ja se pelaa paremmin tänäkin päivänä käytäntö. Ja nyt kun ajattelemme, hän käytännössä opetti. Opetuslapset oli Tuomaksesta Johannekseen asti, kaikki oli kasvamassa. Sokean silmä avautui, rampa lähti liikkeelle, syntisiä pelastui, saastaiset henget lähtivät ulos. Se oli käytäntövä, elämän arkea. Raaputettiin tähkäpäistä jyjä, kouraa, pistettiin suuhun ja taas käveltiin. Se oli aina sellaista hyvin, sanoisinko, yksinkertaista ja sellaista tavanomaista, ettei se lähtenyt siihen semmoiseen korkeaan virtaukseen, että se ei tavallista ihmistä paljonkaan koskettanut. Ei ollut korkeita kupolia eikä monumentteja. Siellä luonnossa vain. Siellä nämä tuli. Ja kansaa kokoontui aina ulkoilmatilaisuuksiin väkevästi, mihinkä nämä Jumalan ihmiset sitten kokoontuvat.
Hän antoi heille vallan. Kyllä minun kävi kerran hyvin, sanoisinko, kalpaten tässä valtuuksien käytössä. Olimme veli Aulis Jokiniemen kanssa. Olin silloin työntekijänä täällä Porissa 70-luvun alussa. Ja meillä oli täällä kaupungissa sellainen siunauksen aika. Saimme nähdä monien kymmenien tulevan uskoon ja ajattelimme, että nyt lähdetään Forssaa valvottamaan. Ja sinne oli ilmoitettu telttakokoukset ja sinne me menimme ja otimme muutamia laulajia mukaan nuorista sinne. Ja sitten Aulis lukee siinä alussa Herran sanaa, että tule Herran siunattu sisäpuolelle, älä ole siellä ulkona. Ja kaksi kemistimiestä, puistokemisti astui sisään, plastikkakassit kädessä ja pullot helisi. Ja heti tulivat ihan etupenkki. Nämä oli hyviä siinä mielessä, että ne hyväksy totuuden. Kun Aulis saarna, niin ne sanoivat, näin on kovalla äänellä. Ja nyökyttivät päätään siinä ja samejat silmät. Kyllä näin on, sanovat toisille aina. No niin, Aulis hermostui siinä sitten vähän ja jos Arnansa välissäkin sitten sanoi, että pankaa suuna kiinni siellä. Näin on, sanoi mies. Silloin Aulis, silloin roput paloi ja hän lähti ja meni kiinni sitten tuota ja nosti silleen. Ne piti tuolista kiinni ja Aulis kantoi sitten kumpaakin tuosta ulos ja minä otin kaljakasit mukaan ja veimme. Ei ajettu henkiä, mutta miehet pantiin pellolle. Meillä oli huono henki siinä kokouksessa sen jälkeen. Kyllä se loppui sitten niin, että ei meillä ollut puolen tunnin kokous, niin se oli sitten selvä. Silloin aina kun tätä tyyliä pelaamme, kun ei ole valtuuksia Jumalalta, henkivaltojen ylitse, pitää kantaa miehet pellolle ja henget jää kuitenkin toimimaan. Silloin ei mennä oikea tyyli. Mutta silloin, kun on kysymyksessä valtuudet, jotka Jumala antaa, niin silloin ajetaan henget ulos ja miehet jää penkkiin. Ja tätä tarvitaan tänä päivänä. Sitten terveeksi tekemisen lahjojen yhteyteen on kytketty oikein vanhimmistolle erikoistehtävä seurakunnassa. Jaakobin kirjan 4. luvun 14. jae sanoo tästä sairaiden puolesta rukoilemisesta, sanotaan näin. Jos joku teistä sairastaa, kutsukoon tykönsä seurakunnan vanhimmat ja rukoilkoot hänen edestään voidelle häntä öljyllä Herran nimessä. Joissakin seurakunnissa tämä on vielä käytössä, mutta ani harvoissa. Sen täytyy ikävällä todeta. Tuo Jaakobin kirjeen 5.14. Ja sen täytyy vain sanoa näin, että meillä on liian paljon hyviä lääkäreitä ja isot sairaalat. Koska asioissa ei lähdetä tätä tietä noudattamaan. Usein on sitten niin, että me kutsumme sairaita, eikä sairaat kutsu meitä. Ja silloinhan se aina kun hengettömyys valtaa seurakunnan saarnamiehen, me joudumme tekemään tällä tavalla. Me joudumme liehittelemään sairaita, tulkaa nyt tänne, että me saamme siunata teitä. Ennen oli niin, että opetuksen mukaan avun tarvitsija kutsui. Ja kun Pietari saarnasi, niin sanotaan siitä saarnan vaikutuksesta, että he tulivat kyselemään. Miehet, veljet, mitä meidän pitää tehdä? Mutta jälleen meillä on tämä, että jos joku, niin tulkaa. Me liehittelemme ihmisiä ja yritämme saada niitä. Sen tähden, että meiltä puuttuu jotakin. Sitä sellaista. En tiedä missä se syy, miltä on vika. Mutta luulisin, että Herran sana on harvinainen. Herran sana ei pääse tekemään sitä, mitä sille on annettu. Leikkaamaan ihmisten tuntoja. Kuulijat, kun Herran sana oli ilmeinen, niin ne tuli rauhattomiksi penkeissä. He sanoivat näin, että meitä on pistetty. Se on melkoinen sana, kun sanotaan, että minua on pistetty sydämeen.
niin kun sydänhaava tulee, niin kyllä varmasti lähtee liikkeelle. Mutta jos meidän esitelmämme, saarnamme on niin mitään sanomattomia, semmoisien superlon pallojen heittelemistä, mitä niillä saa aikaa? Ei edes ihmiset tule kiusaantuneeksi tällaisissa tilanteissa. Ja nyt kun ajattelemme, että meidän tulisi saarnoillamme pyhässä hengessä saada ihmiset sellaiseen tilaan, että he huomaavat, he ovat avun tarpeessa, me tarvitsemme jotakin. Mutta nämä lepertelijät kun kulkevat ja tekevät sitten sellaisia käännäisiä, joista ei saa sitten selvää, mihinkä kastiin ne kuuluu oikein. Ne on omahyväisiä ja seurakunnan ongelmajätteitä, ei tiedä, että mihin ne hautailevat. Sen tähden, että saarnat ovat menettäneet tehonsa. Kyllä saarnat on muuten, noin teknillisesti ne on erittäin hyvin. Siinä on kohta 1, kohta 2, kohta 3, alapaikat ja muut, kaikki siinä on kohdallaan. Ja onpa niin, että tietää milloin nostaa kätensä ja milloin vähän painottaa määrättyä sanaa. Nämä kaikki on, puhetekniikka on niin hyvä, että kirjakieltä, että oikein hivelee mukavasti. Mutta ei ole sitä ytyä, mitä pitäisi olla, että se synnyttäisi kuulijoissa avun tarvetta. Tähän meidän pitäisi pyrkiä. Jaakob opettaa, että avun tarvitsija kutsuu. Me huomaamme esimerkiksi apostolien toiminnasta Markus 6, 12 ja 13. Niin he lähtivät ja saarnasivat, että oli tehtävä parannus. Oletteko muuten nykyaikana panneet merkille erään asian? Esimerkiksi radiohartauksissa. En sillä enää Raamattua luveta. Tämä on vanha-aikainen asia. Jostakin ojan pientareessa siellä kasvo semmoinen rentukka ja minä panin villasen lapasen sen päälle, että ei halla yöt sitä tormeleita. Eikö kukaan järkyttävää? Suurin osa. Minä olen pannut merkille, kun minä olen kuunnellut näitä radiohartauksia, niin 90% näistä konnista, ne puhuu vain rentukoista ja niiden varsista. Hartaus jää sellaiseksi kokonaan, että siinä ei ole Kristusta, muuta kuin lopussa joku pieni vilahdus, että tällaisessakin tämäkin henkilö on ollut olemassa. Apostolit, ne toimivat Jeesuksen antaman opetuksen ja ohjeiden mukaisesti. He saarnasivat parannusta ihmisille, mielenmuutosta. No nyt oli myöskin sitten voimatekojen esille tulemisen vuoro, kun sana oli oikea. He ajoivat ulos monta riivaa ja voitelivat monta sairasta öljyllä ja paransivat heidät. Siis Jumalan sanan antama ohje toimintaan. He noudattivat sitä ja myöskin saivat lupauksien täyttymyksiä kokeja omalla kohdallaan. Kun ajattelemme näitä tapahtumia, niin me tiedämme, niissä tarvitaan sellaista, sanoisinko, pyhää yltiöpäisyyttä aikamme keskellä. Minä en tarkoita tällä nyt semmoista väärää, vaan korostan sanaa, pyhää yltiöpäisyyttä. Sillä tämän päivän teologiset seminaarit leipovat niin kuin Kerenski aikanaan suuren samanlaisen taikinan jokaisesta. Ja korostavat samanaikaisesti persoonallisuuksien esille tuloa. Mutta kuitenkin lyövät kaikki samaan mottiin. Että ne tulee sieltä teologisesta putkesta, niin sieltä tulee aina. Aina tulee Ville, ei tule Valleja koskaan, aina Ville. Katsokaas, ne on leivottu siihen samaan muottiin, vaikka ne korostavat persoonallisuuksia. Ja sen tähden, kun ne ovat tällaiseen samaan muottiin leivottuja, niin siinä tarvitaan melkoinen ylti.
Vai eikö ne ole meidän esikuvallisia asioita, joihin meidän pitää katsoa, kun me työtä teemme? Vai pitääkö katsoa johonkin muualle? Mitä mieltä olet tästä asiasta? Eikö apostolien toiminta ole sellainen, johonka meidän työ, että ne ovat semmoisia esikuvia, joista me katsomme, miten meidän tulee toimia? Aamen. Nyt kun katselemme esimerkiksi apostolien teot 19, jakeista 11 ja 12, siellä tulee esille tämä voimallisten tekojen erikoinen piirre. Sanotaan, Jumala teki ylen voimallisia tekoja Paavalin kätten kautta. Sitten sanotaan merkillinen asia, jota myös jäljitellään, mutta ihan eri tavalla. Katsokaa, kun tämä päivä tekee muunnoksia, eikä aitoja. Kun katselemme tätä 12 jaetta, niin että vieläpä hikiliinoja, esivaatteita, hänen iholtansa vietiin sairasten päälle, ja taudit lähtivät heistä, ja pahat henget pakenivat pois. Kyllä se on suurta ironiaa, kun ajatellaan, että tuodaan semmoinen liinakoppa pakkakangasta ja revitään hiutuksia. Sitten joku menee ja siunaa nämä. Tämä on ihan järjetöntä hommaa. Sitten puhutaan rukousliinusta. Se on ihan sama kuin minä tuolla Nepalissa Kathmandussa tuon Paavon kanssa kävimme siellä muhammedilaisten temppeli se oli. Niin kiersimme sitä ja katselimme, kun siellä nämä rukoilijat, ne pani niitä rukousmyllyjä pyörimään. Niissä oli sitten kaikenlaista liinaa. Oli punaista, keltaista ja valkoista ja vihreää ja myllypyöriä. Pukot ja mummut meni siinä aina huiskivat myllyjä tuolla tavalla pyörimään. Ei se sillä tule, että me liinapakkoja siunaamme. Jos haluaisi olla raamatullinen, niin pitäisi mennä saarnamiehen taskulle ja ottaa sieltä nenäliina. Sitten se olisi vähän apostolisen toiminnan mukaan, jos ajattelee, että nenäliinasta tuota sitten lähtee nämä terveydet. Voisi olla näin, minä voisi sitä vastaan sanoa. Mutta tämän päivän ihminen on niin hygieninen, että se ei uskalla hikiliinaa ottaa. Siihen on nenuakin niistetty. Tai repiä takki päältä. Ja palotella se ja viedä siitä sitten kappale sairaan päälle. Silloin se olisi oikeaa. Mutta kun otetaan liinapakka ja sitä suetaan repiä. Paljon parempaan tarpeeseen meni, kun antaisimme se johonkin köyhiin kotiin vuoden vaatteeksi. Niin saataisiin paljon parempaa aikaa. Ja sen tähden, kun se lähtee aina tällaisille poppamiestyylille, niin se menee aina joron jäljille. Se menee aina vaikeuksiin ja siinä sitten tulee semmoiset erittäin huonot vaikutukset ja seuraukset näiden asioiden tiimoilta. No niin, minä en jatka nyt pitempään. Tässä on nyt vajaa 10 minuuttia vielä aikaa. Jos jollakin on jotakin kysymistä näiden lahjojen tiimoilta, niin minä yritän sitten vastata näihin asioihin sen mukaan, kun minä ymmärrän näistä asioista. Niin? Mitä eri variaatioita siitä on? No se on esimerkiksi yksi on käden päälle panemista. Siellä sanotaan, he panivat kätensä sairasten päälle. Se on se yksi lahja. Öljyllä voiteleminen on toinen lahja. Sitten jotkut sairaudet johtuvat henkien rasituksesta. Esimerkiksi voin ottaa senkin esimerkin sieltä, kun se nainen oli heikkouden hengenvallassa. Ja sanottiin, hän oli kykenemätön oikaisemaan itseään. Se oli siis tämän saastaisen hengen vaikutuksesta tuleva sairaus. No siinä jälleen oli tämä henkien ulos ajaminen, niin se liittyy tähän sairaiden parantamiseen. Että niitä on niin monia alueita, jotka siinä terveeksi tekemisen yhteydessä sitten tulee esille.
Ja sen vain täytyy sanoa, että Jumala ei ole niinkään sidottu semmoiseen muotoon tai kaavaan. Esimerkiksi täällä, tässä nyt muutama, en nyt tarkkaan muista sitä, mutta ei ole pitkä aika, niin täällä tuli profetia minun kauttani. Ja minä en tiedä, että Jumala ei antanut siitä minulle kunniaa, eikä minä edes tiennyt, kenelle se profetia tuli. Mutta se profetia tuli täällä henkilölle, joka oli sairas. Ja nyt kun tämä profetia oli tullut, niin minä en tiennyt sen vaikutusta, mitä sillä oli vaikutusta. Noin pari viikkoa sen jälkeen tämä henkilö tuli mulle sanomaan, että siinä kokouksessa Herra kosketti minua sen profetian sanan kautta niin, että minä tulin terveeksi. Että ne on niin merkillisiä nämä Herran tiet ja tämän Jumalan voiman ja toiminnan muodot. Että esimerkiksi tämän tyyppiseltä mieheltä kuin minäkin, niin jos minä olisin käsieni alla nähnyt tämän sisaren tästä vaikeasta sairaudesta tulevan terveeksi, niin ei olisi pusero riittänyt, kyllä olisi vetoketju mulle pomahtanut seuraavaksi. Herra tekee niin hienosti tämä asia, että minä itse en tiennyt mitään. Jälkeenpäin vasta sanottiin, että näin on tapahtunut. Että kun meillä on niin hyvät olot täällä Suomessa, kertaakaan vielä saanut selkää, niin minä olen nyt kohta 40 vuotta julistanut, se on mennyt huonosti. Uhattu on kyllä monta kertaa. Niin. Kyllä. Ja täällä Porissahan, tämän Porin kaupungin palopäällikkö, hänen tyttärensä tuli uskoon, ja mä kastun sen, niin se soitti, se vihasen soitti ja sanoi, että ensimmäisen kerran kun tapaan sinut, niin minä kierrän nenän poskelle. Mutta ei se tullut kumminkaan, sitten Jumala hoiti tämä asia. Että Herran täytyy tällä tavalla toimia meidän eduksemme, että me pystyisimme olemaan käyttökelpoisia. Varsinkin se on tämmöisestä nykyajan muotisilmiöstä, kun se niillä on ylivainio aikoinaan, kun hän kaatas, niin ihminen kaatui jo penkissä ja ne kaatui mennen tulleen ja niillä ei tarvinnut kutsua edes, kun ihmiset tuli jo ennen kesken saarnakin. Ja nykyään kun tämä kaatajajärvinen on saarnaamassa, niin ihmiset jököttää penkissä, kun hautaan menossa ja kuuntelevat vakavana ja sitten tämä Järvinen joutuu moneen eri otteeseen kutsumaan heidät sinne eteen, että hän rukoilee. Ja sitten sen jälkeen, vasta tämän pitkän prosessin jälkeen, niin tämä ihminen kaatuu. Että mistä tämä ero johtuu? Se on jäljittelyä tämä viimeinen. Ja se on semmoinen asia, että joidenkin ihmisten kohdalla, vallankin herkkien ihmisten kohdalla, niin jos esimerkiksi kokouksessa valmistellaan koko kokouksen ajan siis tämän laatuista tilannetta, niin kuin nyt usein näissä kokouksissa kasettia, kun kuuntelin, minä en ollut Ylivainion kokouksessa kuin yhdessä, kahdessa kokouksessa. Ja kun se valmistellaan sillä tavalla, että koko kokouksen sanoma ja toiminta niin tähtää siihen, että nyt tulee se tilanne, että kaadutaan. Niin sitten toiset kaatuu jo myötätunnosta. Esimerkiksi minä voin ottaa tähän semmoisen yhden tapahtuman, silloin kun olin Kuopiossa. Niin siellä oli eräs oikein palava romaani veli julistajana. Ja hyvä veli varmasti oli, mutta hän oli vähän mennyt liian pitkälle näissä hommissa. Ja minä sitten sanoinkin hänelle näin, kun hän olisi minutkin ottanut siihen, kun hän niitä jonoja piti, niin siihen myöskin rukoilemaan ja palvelemaan. Minä en ole saanut kutsumusta siihen, että minä en tule. Ja enkä ole kertaakaan mennyt eikä mene. Ellei Jumala anna sitten siihen erikoisia valtuuksia. No hän sitten toimi siinä ja minä sanoin vanhimmiston velille, että hoitakaa te nyt se vastaanotto. Siinä, että niin jos niitä kaatuu, ja kaatuhan niitä.
No niitä meni sitten parina iltana semmonen monia esille, ehkä kymmenittäinkin. No sitten meni semmonen Varkaudesta, tuli sinne Kuopion sukulaistensa luo yksi semmonen pitkä romaanipoika ja hänkin sitten meni tuota siihen rukousjonoon. Ja tämä veli rukoili sitten, niin se ei ehtinyt vielä oikein rukoillakaan. Se vaan vähän ojenti kädellä, niin se meni se poika niin, että jämähti sinne ja löi sitten tuota niskansa siihen tuolin etumaisten penkkien tuonne noin. Ja siinä olisi tullut, se oli Jumalan varjelus, ettei pahemmin käy. Ja kun se siitä nousi, niin mahdoton paukama täällä niskassa sitten tuota niin, ja pää sitten oli semmoinen, että se ei tuota paljon tapahtunut liikuttaa. Niin minä sitten vähän pidin sitä semmoisena pahana ja sanoinkin sitten sille romaanin veljelle, että tuota tänä oli nyt viimeinen kaatoilta, että nyt me lopetamme vanhan systeemin käytäntö, että kutsumme ihmisiä esille, jotka ovat avun tarpeessa ja polvilleen oikein. Se on semmoinen koeteltu hyvä tyyli. No tämä poika sitten kertoi siellä eräässä uskovassa kodissa, johon hän oli mennyt. Ja kun se oli siellä niskoiltaan hyvin kipiä ollut, niin hän oli sanonut, että hän päästi vaan menemään, kun hän luuli, että kyllä siellä vastassa joku on. No katsokaa, jos tähän malliin menee, niin te tiedätte sitten, mitä se on. Ja niin kuin mä sanoin, että parempi on hoitaa näitä asioita sillä tavalla, että ei kaataa ihmisiä, siinä saattaa olla vahinkoja. Mutta aina kun kaatunut nostetaan ylös, niin se on jotain. No niin. Kyllä näitä monenmoisia kaatajia on nähnyt sellaisen tilanteen, tai ollut sellaisen kokouksen mukana, että on pitkä jo ihmisiä varittamassa sitten, ja kaataja ranne liikkeellä työntää otsasta ne ihmiset nurin. Sitten monesti välillä valmiina ottamassa vastaan, ja kun pyhähenki toimii, niin siinä ei tarvitse olla käsi edes metrin päästä, niin se ihminen kaatuu. Eli silloin tarvii tehdä rannaliikettä työntää niitä ihmisiä otsasta nurin. Niin, ei se ole semmoinen asia, että meidän täytyy noin vähän loogillisesti ajatella sitä, että mitä hyötyä siitä kaatamisesta on. Eikö se ole niin kuin vaikeampaa vaan tällä henkilöllä, kun se menee nurin? Sen pitää nousta ylös sieltä, jos se meinaa tätä elämää jatkaa. Näistä Jumalan armolahjoista ja miten tätä tulee esiin ihmisten kautta. Ja Jumala tietenkin haluaa meidän käyttää näitä armolahjoja, ja hän armottaa meille tuokin jakoa. Me tiedämme, että ihmiset monesti ja nuoret uskovat haluavat kiihkeästi eteenpäin tällä uuden elämäntiellä. He pyrkivät varmasti useimmiten jäljittelemään näitä armolahjoja. Mä olen omalla kohdalla kokenut sen eräässä tilaisuudessa, missä minun puolestani rukoiltiin tällaisenkin kielellä puhumisen armolahja, pyhän kuun kaste ja kielellä puhumisen armolahja. Ja silloin tuota väkisin oman tuntumaan. Mutta kuitenkin mä sanoisin ja kysyn, että jos Jumala on järjestyksen Jumala, ja on, niin hän antaa kaikille todellakin, tämä on hyvin kontrolloitu tilanne Jumalan taholta. Mutta nämä armolahjat, joita me kaikki saamme, niin tästä tarvitaan on kuitenkin meidän omaa uskoamme. Tämä armolahja toteutuisi tässä elämässä. Uskolla se otetaan vastaankin. Otetaan vastaan ja uskon varassa täytyy myös toimia. Joo. Pyhän Hengen sen näin vaikuttaessa meille ja odottaessa, että nyt on aika käyttää tätä armolahjaa. Hän vaikuttaa, Raamattu sanoo, hän vaikuttaa meissä tahtomisen ja tekemisen. Siis kaikessa järjestyksen Jumala antaa siihen tietoisen vaikutteen, että me kykenemme olemaan uuden liiton kykeneviä palvelijoita. Ei kirjaimessa, vaan hengessä. No niin, me päätämme tähän.